Fühle Kekse. Rücknara. Nara. Das ist super. Wie witzig. Ei se kuulu pingon syödä. Menkää nähtää. Katsokaas nyt, kun on paljon mulluja. Pois, pois. Ei kai tää. Eikä puhu mitään. No. Tuolla on mulluja. Nyt se livat voi. No se söi sen. Ei sinne taakse päin pitänyt mennä etialle. Idiottikone. Pois siitä kulmasta heti. Syödään, joka. No, ja tiputa sit robotille. Niin, robotille. Lattea kohta siistiä. Paitsi nyt on hieno murutisto. Oh, lennättää vaan niitä ympäri. No nyt tästä on tullut niin tyhmä kuule, että ei ole. Ei kyllä ikinä tämmöistä ollut. Voi ikinä väärin. Onko se? Kokeillaan yhden kerran vielä. Tyhmä kone! Tyhmä! Turhaa kamaa! Mene nyt tonne. Ihan turhaa kamaa. No ottakaa nyt kokeillaan näitä vielä. Ihan turhaa, älä kokeile mitään. Nyt laitetaan se. Nyt laitetaan se kuntoon. No niin, ihan se. No. Anta vaan olla nyt, kun tää... Sinäkin on tunteet. Eikä ole. Onhan, se meni nytkin jo ton pakkaan. Onhan siellä sisällä joku, joka puhuu. On. Siellä on joku mini-ihminen, joka siellä. Kokeillaan siellä tota. Ottaako sitä tommulun pois? Niin, se on siellä sisällä. Niin. Se on siellä vankina. Ja hidastetaan sen matka. Välimatkalla tulee vähän hankaluuksia. Koska me rikutaan sen. Kolme tyhmä idiootti robot. Tyhmä! Oot kuule ihan... Nyt oot kuule ihan... Tyhmä! Idiootti! Tyhmä! Kuinka miks paljon? Miks läks? Tyhmä kone. Sehän on aina kyllä san... Niinku typerä. Niin. Mutta myös tyhmä. Ei ole. Eli me opimme tästä! Sen ohin. Rätti. Joo, kyllä me ei uskota tähän. No joo, se on vielä hinkannut tämän matonkin likaseksi. Niin on. Ei ole ikinä ollut
edes kerran tullut nyt tänne päin sitten siellä. Tule. Mene nyt siihen. Tuona! Tulepas takasin! Ha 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 ha.